Miten hautaustoimisto auttaa ihmistä, jota on kohdannut läheisen kuolemasta johtuva suru? Me olemme tässä aina ensimmäisenä kohteena, mitä sureva omainen tavoittelee, ja olemme auttamassa siinä niin paljon kuin pystymme siinä asiassa auttamaan, ja tilaamme aikoja seurakunnalta ja muistotilaisuuspaikkoja, ja kaikki asiat järjestetään. Missä järjestyksessä asiat tapahtuu? No, omaisten kanssa neuvotellaan täällä hautauksen kulusta ja kysymme heidän toivomuksia, mitä heillä on ajatuksia siinä, ja etenemme sen mukaan. Varaamme siunausaikoja seurakunnasta ja pitopalveluja ja järjestetään kuljetukset ja saattohetket sairaalaan, jos siihen on tarvetta. Ja sitten edetään sinne kappelille, jossa sitten arkut säilytetään. Ja sitten siunaustilaisuus, kun on varattu, niin toimitamme sinne kaikki tilatut kukkalähetykset ja arkunkoristeet. Ja myös pitopalveluihin toimitamme koristelut. Eli hyvin monipuolisesti olette mukana tässä prosessissa. Kyllä ollaan, että ihan kaikessa autetaan ihmisiä, että on hyvin monenlaista asiaa. Saattaa olla kotona asioita, mitä pitää selvittää ja hakea tiettyjä tavaroita sieltä. Ja paineja voidaan pukea omiin vaatteisiin. Ja jos siihen on tarvetta, meillä on myös sitten tarjota erilaisia vaihtoehtoja siihen vaatetukseen. Mites kun omainen voi olla niin poissa tolaltaan, ettei muista edes omaa nimeään? Mikä auttaa siinä? No, meillä on laadittu sellainen muistio, josta voi seurata niitä asioita ihan sinne siunaustilaisuuteen asti, jossa voi merkata aikataulut ja asiat ottaa huomioon, mitä heidän tilaisuudessaan on syytä huomioon ottaa. Eli vahvasti rinnalla kulkien roolissa? Kyllä, olemme ihan niin kauan kuin tarvii, jopa hautajaisten jälkeen olemme käytettävissä. Onko jotain perusteita, millä perusteella valitaan arkkuhautaus tai uurna? Yleensä tuhkautus perustuu siihen, että siitä on ollut puhetta eläessä, että pois lähtenyt on toivonut sitä, ja sen perusteella sitä asiaa viedään eteenpäin. Ja varsinkin kaupunkipaikoissa tämä tuhkautusasia on aika yleistä. Se on siellä 45% paikkeilla hautauksista. Ja sitten jos mennään ulkopuolelle kaupungin, niin se ei tarvitse mennä kuin pari 30 kilometriä, niin hyvin vähäistä se uurnahautaus. Onko tämä asia muuttunut viime vuosikymmeninä? Kyllä tämä on tuhkautukseen päin muuttunut aika paljon, että huomattavasti enemmän haudataan uurnaa kuin tuota arkkua. Meillä täällä Yliopistonkadun kukka- ja hautaustoimistossa on kaikki arkut tuhkautuskelpoisia, että kaikkia voidaan tuhkata. Ja uurnat ovat maatuvia, jotka seurakunta vaatii maatuvaksi, että kaikki siihen soveltuu. Ja etenkin tämä siunaustilaisuus on omaisille tärkeä, että mitä he siinä alttarilla edessä haluavat nähdä. Meillä on myös kukkalaitteiden toimitus kappeleille. Toimitetaan oli yhdestä kysymystä tai useammasta. Kaikki toimitetaan aina siunaustilaisuuteen kaupunkialueella. Ja myös laajemmalti omaisilla on mahdollisuus tilata joko puhelimitse tai netin kautta kukkalaitteita, jotka toimitetaan ja laskutetaan sitten myöhemmin. Tuleeko ne yleensä samasta liikkeestä? No, omaiset yleensä ottaa, lähiomaiset varsin ottaa samasta toimistosta ja samasta kukkakaupasta kukkalaitteet. Ja etenkin talveaikaan, kun on pakkaset ja kuljetusvaikeudet on pakkasen takia, niin me toimitetaan lämpöisillä autoilla
ne sinne kappeliin, ettei tule ennenaikaisia paleltumisia. Mitä siunaustilaisuuden jälkeen tapahtuu? No, perunkirjoitus on tehtävä 3 kuukauden sisään siitä kuolemasta, ja meillä on yhteistyökumppanina Keski-Suomen omaisuuspalvelu Taito Saikkonen, joka on ollut hyvänä apuna ja ohjaamassa omaisia eteenpäin ja auttamassa niissä asioissa, jotka monta kertaa tuntuu hyvinkin vaikealle surevalle omaiselle. Kun ihminen kuolee ja läheisiä kohtaa suru, missä vaiheessa he ottavat teihin yhteyttä? Yleensä on näin, että yhteys tapahtuu jo siunauksen jälkeen hyvin pian. Että oikeastaan monessakin tapauksessa voi olla niin, että jo ennen siunaustakin me käynnistetään se työ hiljaisesti siellä toimistolla ja sitten varsinaisesti paneudutaan näihin asioihin, kun se muistutilaisuus on ohite ja siunas on sitten tehty. Mitä nämä asiat esimerkiksi voivat olla? Voitaisiko tehdä niin, että lähdetään sinne asiakkaan luokse ja minä kerron sitten seikkaperäisesti, mitä nämä asiat ovat. Miten te Keski-Suomen omaisuuspalvelu Oy:ssä hoidatte perinnönjättäjän jäämistöä? Kuolinpesän asioiden hoitohan alkaa yleensä meillä niin, että me selvitämme tämän kuolinpesän osakkaat. Sen jälkeen käydään arvioimassa irtainomaisuus, kiinteä omaisuus. Ja sen jälkeen yleensä, kun nämä asiat on selvillä, niin varat ja velat on käyty läpi, niin sovitaan perunkirjoituspäivä, jossa sitten nämä asiat sitten tarkemmin yksilöidään. Osakkaiden selvittely on monta kertaa kovin laaja, koska meitä olemme asuneet eri paikkakunnilla Suomessa ja käyneet jopa ulkomailla. Ja meillä on jäänyt sisaria ja veljiä esimerkiksi monella paikkakunnalla ja niistä pitäisi selvä ottaa. Tai sitten saatikka, jos me on toinen aviopuoliset ovat eläneet, ettei tullut lapsia, niin silloin käytännössä on joutunut selvittämään tämä myös ensiksi kuolleen puolison perilliset. Eli puhutaan niin sanotusta toissijaisista perillisistä ja ne on monta kertaa muuttunut matkan varrella, kun ensiksi kuolemasta on saattanut kulua vaikka 10-20 vuotta, niin se lista, jota on silloin aikoinaan kirjattu, niin on aivan toinen kuin sitten viimeksi kuollut puoliso kuolee. Ja tietysti tässä asiassa niin me käymme ne asiat läpi, selvitetään, me käytämme apuna näissä tietenkin seurakunnan palveluja ja sitten maistraatilta saatavia palveluja. Yhteiskunta antaa varsin lyhyen ajan perunkirjoitusten laatimiseen, vaikka odotusaikaa voi sen jälkeen olla jopa vuosi. Se on kyllä totta. Se on määritelty niin, että 3 kuukautta kuolemasta olisi perunkirja laadittava. Kun tiedetään se tilanne, että kun on läheinen lähtee pois ja siinä on suruajat ja muut, niin sitten pitäisi paneutua aika nopeasti sellaisiin niin sanottuihin, sanoisinko koviin asioihin, jossa pitäisi pyrkiä määrittelemään perinnönjättäjän varallisuus, arvioimaan se kiinteistöt, arvioimaan. Me ei välttämättä, meillä ei ole tietoa edes siitä, minkälaisessa tilanteessa hän on asunut, mitä kiinteistöä hän missäkin omistaa, minkälaista muuta varallisuutta hänellä on. Henkilökohtaisesti toivoisin näin, että tämä aika muutettaisiin vähintään 1,5 vuoteen. Mitä sellaista teillä Keski-Suomen omaisuuspalvelu Oy:ssä on tarjota, mistä asiakkaat eivät yleensä ole tietoisia? Se on ihan hyvä kysymys. Mä kun kerroin tuossa, että se sukuselvitystyö on aika laaja ja iso siinä alussa, mutta sen jälkeen tietysti me arvioimme ne kiinteistöt ja irtaimen omaisuuden. Siihen arvioon käytämme kyllä ihan kovasti panostamme, koska arvion tekeminen on pohja sitten, ja että se on tehty oikein, niin kaikille muille töille, mitä perukirjan laatimisen jälkeen tulee. Ja meillähän tietenkin nyt sitten, kun perukirja on tehty, me pystytään etenemään siinä tietysti omaisuuden realisointiin, sen irtaimen omaisuuden realisointiin, kiinteän omaisuuden realisointiin. Olenhan minä tässä yhteydessä julkinen kaupan vahvistaja, minä pystyn ne kiinteistöt kaupat myös vahvistamaan, jolloin kuolinpesän ei tarvitse siihen hankkia erillistä vahvistajaa, vaan me voimme meidän toimesta sen asian tehdä. Tämän jälkeen tietysti niin me voimme edetä, kun nämä realisoinnit on tehty ja pesä on näin halunnut sen tehtävä, niin sitten tehdä tämä ositus ja perinnön jako. Eli tavallaan me voimme saattaa sen asian ihan sinne jakoon saakka. Voisitko nostaa perunkirjan laadinnasta esiin asioita, mitkä voisi tehdä paremmin? Osakkaathan voi luopua perinnöstä. Meillä on sellainen mahdollisuus luopua, jos on muutenkin perinnön saaja, niin siinä tilanteessa se voisi tulla sijaan tähän osakasluetteloon. Ja
sillä toimenpiteellä kyllä esimerkiksi perintöveroa saadaan aika paljon pienennettyä. Toinen asia, minkä nostaisin esille, on kiinteistöjen oikea arviointi. Kuin monta kertaa siinä käy niin, että kun kiinteistö esimerkiksi myydään vasta 10-15 vuoden päästä, niin jos se arvio on tehty noin vain hutasemalla, niin sillä taas tulee nämä myyntivoittovaroseuraamukset ja tällaiset asiat hyvin helposti esille. Ja niissä nekään ei ole ihan vähäpätöisiä euroja, mistä puhutaan. Mitä etuja saavutetaan, jos luovutaan perinnöstä? Minulla on tässä esimerkki, tämmöinen Unto-niminen mies, joka on saanut 100 000 euron perinnön. Hän maksaa siitä, jos hän yksin sen ottaa vastaan, niin perintövero on noin 22 000 euroa. Mutta jos hän luopuisi esimerkiksi siitä niille neljälle lapselleen, niin nämä lapset maksaa silloin perintöveroa yhteensä 4 400 euroa. Ja kunkin lapsen osuushan olisi vähän toista 1000 euroa. Mutta jos sitten kävisikin niin, että tämä Unto ei luopuisikin väärin siinä, että hän olisi ryhtynyt siihen pesään. Sen ryhtymisellä tarkoittaa sitä, että minäpäs otankin siitä pesästä vaikka auton ja nyt sitten vasta jaetaan tämä pesään. Niin verottaja katsoisi esimerkiksi, että tämä on pesään ryhtymistä. Tähän on ollut osakkaana jo ottamassa sieltä osansa. Silloin siinä kävisi niin, että hän maksaa sen perintöveron 22 000 euroa. Tämän jälkeen lapset maksaa lahjaveroa kukin 4 700 euroa noin, eli yhteensä 19 000 euroa. Eli yhteensä kummankin Unton, että neljän lapsen veroseuraamus olisi noin 41 000 euroa pyöreästi. Sehän tarkoittaa sitä, että pahimmassa tapauksessa tämä ero on niin kuin tähän parhaaseen vaihtoehtoon niin 36 000 euroa pyöreästi. Sillä on merkitystä. Sillä on merkitystä. Mitäs merkitystä sillä on, että kiinteistön arviointi tehdään oikein? Siinä on oikeastaan taas iso merkitys yksistään, niin kuin kerron aiemmin, että se on perinnönsaajien kannalta tärkeää, että jos ruvetaan perintöä jakamaan, niin se kiinteistökin tulisi oikein arvioiduksi ja kukin saisi oikean osuuden siitä kiinteistöstä sitten jakotilanteessa. Mutta taas kun tullaan perintöverotusasiaan ja myyntivoittoveroasioihin, niin sillä on isokin merkitys. Otetaan esimerkiksi näin, että ensiksi kuolleen jälkeen tämä kiinteistö on arvioitu 25 000 euroon, tai mä oikeastaan tarkennan tuota asiaa, niin että se on arvioitu 50 000 euroon tämän ensiksi kuolleen jälkeen. Ja sitten lesken osuus tietenkin siinä tilanteessa on se laskennallinen osuus, on se 25 000 euroa. Nyt sitten jos lähdetään liikkeelle siitä, että tämä leski sitten myy tämän kiinteistön ja hän saisi siitä sen 200 000 euroa kauppahintaa yhdessä pesän kanssa, kun sitä ei ole vielä jaettu. Eli tässä tapauksessa lesken osuus olisi se 100 000 euroa verovapaata luonnollisesti, koska hän olisi asunut siinä kiinteistössä kyseisen 2 vuotta. Mutta lasten osalle siitä tulisikin sitten myyntivoittoveroa laskettavaksi ja se myyntivoittoverohan lasketaan niin, että se on 75 000 eurosta silloin 22 500 euroa tarkasti. Eli nyt jos tämä tekisikin toisella tavalla, eli pesässä olisi muuta varallisuutta ja ositettaisiin tämä kiinteistö leskelle ja leski myisi tämän kiinteistön, jolloin käytännössä myyntivoittoa ei määrätä ollenkaan, koska hän on asunut kyseisen 2 vuotta kyseisessä kiinteistössä. Tähän asiaan mä muuten monta kertaa törmään, kun näitä kiinteistöjä käyn vahvistamassa ja niitä tulee eri puolilta niitä vahvistettavia kauppoja. Ja siinä monta kertaa myyjinä on jakamaton kuolinpesä. Ja monta kertaa minä huomaan, että siellä on perukirjassa muutakin varallisuutta, että eikö olisi kannattanut ensiksi jakaa se pesä ennen kuin lähteä jakamattomana kuolinpesänä myymään. Koska siellä taas tapahtuu tämä verokeukkaus, keikaus, että turhaan maksavat sitten nämä muut osakkaat sitä myyntivoittoveroa. Niin, näihin kaikkiin asioihin mä oon saanut koulutusta vakuutusyhtiössä, on 5 vuotta työskennellyt vakuutusyhtiön palveluksessa. Siellä on ollut nämä kiinteistön arviot hyvin esillä. Vakuutusyhtiö on kouluttanut näihin arvioiden tekemiseen. Sen jälkeen mä oon saanut työskennellä, tai on ollut mahdollista työskennellä pankin eri tehtävissä, pankinjohtajana eri tehtävissä, maataloudesta vastaavana pankinjohtajana ja konttorin johtajana. Noin 10 vuoden ajan. Sen jälkeen tietysti tämä samanaikaisesti, ja minä olen 82 lähtien vahvistanut kiinteistökauppoja julkisena kaupavahvistajana, niin että viimeinen
oikeus minulle annettu Keski-Suomen maanmittauskonttorin taholta pari vuotta sitten. Luonnollisesti sitten, kun rahoituksesta puhutaan, minulla on myös vastuullinen perintätoimiston vetäjä. Siinä on työskennellyt noin 8 vuotta. Ja luonnollisesti tämä yrittäjänä oleminen kohta 20 vuotta niin on antanut sen silauksen tälle ammattitaidolle.